Mikä on Santeri kuumin harrastus, mitä muija voi harrastaa? Ei mitään niinku... Seksiä. Yes. Okei, Väinön legit, niin nyt mä ymmärrän, miksi on 136 IQ. Siis tuosta huomaa, ei mennyt kuin niinku 1 sekunti, eikö sen aivot on niinku sama kuin Salama McQueen, vittu. Legit. Mitä vittua, mä sanoin sen ennen. Ethän sanonut. Sanoin! Ethän sanonut. Et sä sanonut. Älä yritä. Et sanonut. Mitä vittua? Et sä sanonut. Sä varmaan sanot ujosti. Ei jalkapallo. Ei mitään tuolle. Väinö on heti niinku rohkeasti seksi. Piste. Niinku, ei ihme kun Väinö on niin 2-metrinen. Oikeassa elämässä. Joku alfa Chad mail, tiiäks? Okei, vittu mun vittu juttuja taas sitten aliarvioidaan. Joo, Mikä vittu sun juttu? Et sä sanonut sitä. Et sä sanonut. Tallennaks mä yhtään? Et sä sanonut yhtään mitään. Mä tallennan tän paskan. Mä sanoin.